Hyvää huomenta, rakkaat lapsukaiset. Tästä Volvosta kauheasti kyseltiin ajovideota. En siis oikein kertonut tästä mitään siinä edellisessä videossa ihan niinku tarkoituksella. Koska sit Jonnet luulee, että on oikeesti niinku tosi tehokas. 2,4 litrainen kone, 170 hevosvoimaa. Eli tää on niinku, tää ei oo hidas, mutta tää ei oo myöskään nopee. Et tää on niinku siitä väliltä, et silleen niinku... Mikä selitys? Kello on 16.30, täällä on näin pimeetä. No mutta kuitenkin, tosiaan, päivän agenda on odottaa tässä, että Mirolta loppuu peli. Vähän toi takaspoileri on muuten porno. Miro on valmis ja sitten käydään palauttamassa pulloja sitä odotellessa. Siis toi on niin kuin joku näppäimistön mekaaninen nappi. Kuunnelkaa näitä vilkkujakin. Kato. Mennään palauttaan pulloja, et mä saan maitoa. Siellä se juoksee se mies. Tuolla muuten ne Jonnet jäi sinne jumiin katolle tuolla pihassa, missä me oltiin äsken. Joku 05 Instagramissa sanoi, että tässä on V10. Et mä ois vapannut tähän V10, et kuulostaa ihan siltä. Mitä tuo? Kävelee jotain heijastin tyyppä. Ei tästä oikein mahu kyllä ohi. Noi. Mä tiin. Ajanko päältä? Kauan kestää, että ollaan Facebookissa. Mä kukaan voi soittaa. Varmaan Pälli. Halo, iso. Käyttääksä juuri sen automaatin? Ollaan käymässä palauttaan pulloa nyt sen jälkeen. No kauan menee. Paha sano. Nyt me ollaan tässä tien varassa. Eiks tossa oo samanlainen valo, mikä sulla? Joo, ihan sama niin, valo. Tolla me ajetaan tällä hetkellä. Taitaa olla viritetty. Paljon meillä on vauhtia? Meillä on vauhtia 50. Se vaan painaa, ei s***ana. Ei kirve talteen. Jep, pitäisikö ilmoittaa nettipoliisille asiasta? Voispa ne poliisivalot vois pysäyttää se. Jep, pitää kyllä hommata. Se on siis laitonta, jolla on oikeesti hommaamassa. Niin. On vaan, heitetään pientä vitsiä. Niin. Itse ajoin tässä risteyksessä Arsin kanssa melkein kolari. Eihän. Joo, kun yhdessä autossa ei toiminut jarruvalot, niin mä en nähnyt, että se pysähtyy noihin valoihin ja ajettiin melkein perseeseen kaksi päälle. Tai silleen, tiedäkö, me hipastiin sitä kumilla, mutta ei siihen jäänyt mitään jälkeä. Kaikkien autojen pitäisi olla mustia mennä, kun mopolla kun ajat niitä päin kato, niin ei tule renkaista mustaa jälkeen. Hyvin hörähtää. Käytiin tosiaan hakemaan maitoa ja ES:ää. Tässä on tää maito. Tähän menee siis ES:ää. Mut joku päivä mä tuun vielä tekeen, kun kato, tän avaa, niin... Lähdään tulee. Ollaan tosiaan menossa tappaa Make Pälli. Jos sitä ei näy huomenna, niin tiedätte kuka se oli. Hakataan sen polve paskaksi ja lukitaan se arkku pakastimeen. Jep, ja sit viedään Hero Primein tykö. Jep. Tänään viivat Mikran kanssa. On kyllä aika tiukka. Kumpi jättäis? Varmaan Mikra. Jep. On tossa nyt ainakin 400 heppaa. Jep. Itse tykkää liikennevaloista. No on kyllä ja seistä täällä koskessa, kun kukaan ei pääse liikkeelle. Olen varmaan yhden kerran elämässäni päässyt näistä valoista ykkösellä ja olen koko elämäni asunut täällä. Missä no niin, bussi? Missä? Ai tuolla, mitä? Pysäköi bussiinsa keskelle. Mitä? Se asuu tossa. Menee kotia bussilla. Jep. Mieti, kun mä pulepaan johonkin sassin pihaan, vaan bussilla jätän sen siihen vaan. Juu. Oho. Laitetaan perää. Make Mälli, siis... Siis okei. Taas! Mä annan sen numeron teille, niin saatte pommittaa sitä. Kaikki menee soittelee Makelle. Miten voi olla, ettei jo isolla miehellä siis niinku jotain 10 minuuttia kärsivällisyyttä? Mulla on jotenkin semmonen fiilis, että tää auto tullaan vielä pysäyttämään moneen otteeseen. Voi hyvin ollut. Tommosilla äänillä. Jep. Arsi on oikeesti massimies. Jep, se voi haluaa näyttää sitä. Jep, sillä on yli 10 miljoonaa euroa. Näinkö mitä hallin kellari, mitä autoja siellä on? Jep. Ani pari Lamboa ja Skoda. Valo! Kana! Vihainen Pälli yrittää.